Sun kuollut. Hei hit. Hei, älä kaada sitä supea. Sä oot sellainen. Mä pidän tästä kiinni. Jusha. Et sä seka. Me sinne vaan. Ottaaks ne kaikki äänetkin? Hei! Superin kunnon jätkä. Niin siellä vaan hauke. Tule Erskakin ottaa hauke. Täälläkin possa. Hei, älä kaada sitä! Superi. Tähän se tosiaan kalalta. Älä. Älä. Älä tuossa. Sulla on räkellys. Hei, Älä kalasu. Täällä on kala. Kuinka pitkään sä otat sitä? Okei, Superi ottaa se kun... Eikö saa? Pistää kippoiteen palaset. Tosta huomaa, että saat kalakissa.